Huomenta. Huomenta on torstai-aamu tässä jo. Mikäs? On. Torstai-aamu ja näin pakkanen vielä on. Veet on jäätynyt tähän ja... Jässä on kaikki täkki. Vaikka sitä paljon lilliä ei niin oikein lie ollut. Mitä se enää? Tuossa piti sipulit ottaa. Sipulit piti peittää. Ressun vielä on tässä. Täällä sipulit täällä. On tää syyskuu. Tää ottaa tuonne. Se on nyt tuo. Tällainen on pitää ottaa noista vielä. Kun lämpimää vähän, niin ottaa pois. Niin naarit reppii pois, että ne lämpimää ottaa sivulisäkkiin. Talvi tekee tuloavua. Joo. Kato tämän päivän pedussa, niin. Niin, jatkettaisiin. Nyt on tässä muutama tunti vierähtänyt. On tuossa niin. Nyt on purettu se käsituolan aukko. Niin, kissahti siellä. Kss, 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 kss. Ja tuossa on nähtänä jonkun. Nyt tuotaan. Niin. Purettu se paketti pois tuosta ja tässä on tää ressu kuivamassa on. Se oli laskenut vähän läpi. Jossain reikiä tuolla varmasti. Nyt on tässä tämä. Niin Helka kysyi tuossa. En tiedä, muistanko me tarkkaan, niin Helka kysyi, mitä tehdään sipulille oikein. Tässä on meidän suolis. Helka kysyi, miten säilyttää näin. Tää on vähän... Meillä pitää kitki. Ei näyttää tämmöisellä... Vanhalla saksilla, näillä mukaan napsin niinku... Poikki. Nää poikki nämä. Nämä. Tälleen napsata. Mutta on muutama näkyy jäänyt. Tälleen nämä. Sivulla pitää kuivaa, että naatin ne. Säilyy aina pari. Naatin ne pitää kuivata. Mä viskytin pois ne. Tuolla tuli napsin nää pois. Tästä se ottaa sen. Tuosta se ottaa sen ilma sitten sen sieltä käpi. Käpi tuota happanemaan sitten. Näitähän pitää. Sitten kun tuonne lämpimään ottaa. On nämä vielä sitten lämpimmä, ettei jäävy. Eihän nuo viime yönä aluttanutkaan jäätynyt tuohon vielä, mutta... Lähellä kuitenkin oli. Niin ne kannattaa.
On täällä mukavia, ihan isoja muutamme ja tuossakin aikamoinen tämä. Aikoinaan piti pyörittää tämä pietälle. Suppuun tuolla, että se ei happea saa sinne. Semmosta tuolla. Tässä on tuota niin, kai sen koivahtaudussa vähän, niin kaiken parassa olisi kun olisi. Sipulisäkkiä olisi, niin paras olisi. Tämmössi, mikä ihin tieltä. Tämmössi. Näihin tämmösen kun laittaa kannua. Kerkeen. Näitä on tässä. Niin. Tässä on oikeita sipulisäkkiä. Mietän tuosta tuonne. Näytille otan tuosta. Näytille vien tuonne, niin sovi mättää siihen sitten tuohon. Tässä laittoi ilman maan paikkaa. Uuni on ikkeelle lämmin uuni vähän, mutta siinähän näkyy, mihinkä laittaa. Mie viskon nuo tuohon. Kelit muuttu tälle, niin kohtaan tuo tullo. Vessa, että luppailua. Ja otin tuota näitä tyhjin tuossa pois. Tyhjinin pois, noita pitää pestä tuota nyt. Tänäpänä jouttaa. Niin. Ei tarvii kukkavettä ennen. Eikä tuonne. Semmosta tuota. Nyt lähden nyt syömään. Lähden syömään nyt tuossa. Niin. Ei muuta tällä kertaa. Niin. Pallaillaan. Niin. Ei kun moikka.